tämän tieteestä tai oikeastaan tieteen kiistämisestä. Ja vieraat ovat sopivasti tiedemiehiä Helsingin yliopistolta, Tapani Riekki psykologialaitokselta ja Jaakko Kuorikoski filosofialaitokselta. Tervetuloa. Huomenta. Ja teema on siis tieteen kiistäminen, eli on asioita, jotka tiede on kutakuinkin aukottomasti todistanut, kuten evoluutio, rokotukset, ihmisen osuus ilmastonmuutoksessa, mutta silti on väkeä, jotka eivät usko siihen, niin mikä siihen on syynä? Mitä syitä? Mistä aloitetaan? No varmaan se ensimmäinen, jos mietitään sieltä yksilön näkökulmasta, se mikä pitää hoksata on se, että me yleensä kuvitellaan, että me ollaan kauhean rationaalisia ihmisiä jo antiikin ajatut, että me ollaan rationaalisia eläimiä, mutta itse asiassa me ei ollakaan ihan niin rationaalisia kuin me kuvitellaan, jos katsotaan psykologista tutkimusta. Eli puhutaan tästä intuitiivista analyyttisestä ajattelusta ja aika monesti näyttäisi menevän niin, että se intuitio vie ja se analyyttinen ajattelu vikisee ja nimenomaan tämmöiset tieteelliset teoriat, ne vetoo sen analyyttisen ajatteluun, mutta jos intuitio onkin eri mieltä, niin yleensä käy niin, että se ei välttämättä se tieto tai analyytiikka voita. Joo, tämä on tietysti nämä ikään kuin yksilöpsykologiset vinoumat siitä, että miten meidän arkipäiväiset tiedolliset käytännöt toimii. Nämä on tietysti tärkeitä, mutta ei pitäisi unohtaa myöskään sitä ikään kuin yhteisöllistä tasoa, mikä minusta on kyllä ehkä jopa tärkeämpi siinä, että mikä tekee tieteellisestä tiedosta niin luotettavaa. Että jos ajatellaan vain yksilöä, niin siinä helposti tulee sellainen näkökulma, että ne tieteilijät on jollakin tavalla sitten vaan niin teräviä. Ja sitten osa kansasta sitten niin tyhmää, että eivät vaan usko, vaan kyseessähän ei ole tällainen ero, vaan kyse on siitä, että tieteen yhteisö on organisoitunut niin, että tällainen niin kuin epäily ja jatkuva metodien tarkastelu ja kaikki muu tällainen johtaa siihen, että näitä ikään kuin yksilöpsykologian vinoomia sitten ikään kuin sillä yhteisön tasolla pystytään kiertämään niin, että se tieto on luotettavampaa. Onko teidän jotenkin norsuluutornissa? No ei se siis missään tapauksessa siinä mielessä, että kuten sanoit, että niin se yhteisö on nimenomaan se tieteellinen metodi on se, mikä sitä sanotaan, koska tiedemiehet on ihan yhtä vinoutuneita kuin kaikki muutkin siinä. Eli se nimenomaan se metodi on nimenomaan se, mikä sitä korjaa. Ja tämä on taas sitten se, mikä todennäköisesti ei ole niin paljon läsnä välttämättä niin kuin arjessa. Mutta varmaan ihmisten ihan omat kokemuksetkin johtavat tällaiseen ajatteluun, vai kuinka? Ilman muuta, että yksi tärkeimpiä ikään kuin vinoumia sekä yksilöpsykologiassa, mutta toisaalta meidän arkipäiväisessä käytännössä on se, että me painotetaan aivan liikaa sellaisia yksittäisiä arkipäiväisiä kokemuksia, jotka nyt vain sattuu olemaan meille tosi merkityksellisiä. Sanokaa sitten joku esimerkki. No, klassikko esimerkki on se, että kun on luminen talvi, niin ilmastonmuutosta ei ole, ja sitten kun on vähän lauhempi talvi, niin sitten se taas on. Eli se oma kokemus tai jonkun läheisen tärkeän ihmisen kokemus painaa paljon enemmän kuin joku tilasto. Numerosarja, mistä ei välttämättä niin hirveästi saa sitä kokemusta, mitä se ihan oikeasti tarkoittaa. Mitä sitten tämmöinen ryhmäpaine? Pitää ajatella samalla tavalla kuin ihmiset ympärillä? No, tämä on tietysti varsinkin tällä niin kuin ryhmä- ja sosiaalisella tasolla. Tämä on aika tärkeä tekijä, että nimenomaan tieteellisessä keskustelussa ainakin olisi toivottavaa, että kaikkiin keskustelun osallistujille onkin sellaiset selkeät kannustimet nimenomaan kritisoida, koska he saa siitä julkaisua ja sitä kautta näkyvyyttä ja resursseja. Mutta toisaalta sitten, ja sitten kaikki tulee ikään kuin koluttua ja pengottua läpi, kun taas toisaalta sitten ikään meidän arkipäiväisissä tiedollisissa käytännöissä ja varsinkin tällaisissa niin kuin somekeskusteluryhmissä, niin sittenhän ihmiset on täysin vapaita suodattamaan minkälaista informaatiota he saa ja toisaalta sulkee sitten pois sellaisia puheenvuoroja, jotka ei välttämättä sovi heidän maailmankuvaansa, jolloin nämä ikään kuin yksilöpsykologiassa on, että vinoutumat ikään kuin pääsee kasautumaan. Eli some tekee ikään kuin tuhoa tässä asiassa, että se saa tällaiset... No on sitä varmaan ennenkin tapahtunut. Kyllä, se on hyvässä ja pahassa, että se on, ei voi mustavalkoisesti ajatella. Ehkä sen verran vielä tuohon ryhmäpaineeseen, että jos mietitään vaikka Amerikassa, missä evoluutiokeskustelu on paljon pinnalla, niin siellä se on ennen kaikkea se uskonnollinen oikeisto, joka sitä vastustaa. Ja siellä varmaan se ryhmäpaine korostuu hirveän paljon, että jos et saa poiketa siitä omasta ryhmästä, niin sitten ehkä parempi olla samaa mieltä kuin muutkin. Niin. Onko se myös niin, että on helpompi olla ajattelematta ikään kuin raskaita asioita, mennä ikään kuin sen kevyen kautta? No kyllä se psykologisen tutkimuksen valossa näin näyttäisi olevan, että aika paljon me autopilotilla tuolla pyöritään ja vasta sitten kun kaksi kertaa on löyty pää seinään, niin ruvetaan miettimään, että hetken, että mikähän tässä onkaan taustalla. Eli kyllä se näin menee ja raskas ajattelu on no raskasta. Niin, nimenomaan raskasta monessa mielessä, että raskasta nimenomaan, että se on raskasta ajatella, että omilla päätöksillä voisi olla jotain ikäviä seurauksia ja sitten jos tulee tällainen epäsuhta sen suhteen, että mikä nämä mun oikea toiminta on ja toisaalta sitten sen tieteellisen tiedon kanssa ja sitten kun on siellä Taimaan lennolla ja pohtii, että tässä minä kannan korteni kekon maailman loppuun, kun lennän tällä
pitkään lennolla, mutta olisi kiva päästä sinne biitsille talvella. Niin helpostihan tällaisesta ristiriidasta syntyy sellainen, että ehkä me unohdetaan sitten tämä tieteellinen tieto ja siinä on varmasti sitä pielessä. Ja vastaava varmasti on sitten, kun nyt oli tämä uusi gradututkimusta tästä niin kuin rokotevastaisuudesta, jossa verrattiin niin Pohjanmaata ja Espoota esimerkiksi, niin varmasti siinä, jos maailmankuvallisesti HPV-rokote assosioituu jonkun ikään kuin, mikä niin kuin koetaan jollakin tavalla negatiiviseksi esiavullinen seksi. Ja sitten toisaalta, kun tiede sanoo, että tämä on hyvä juttu, niin sitten kun tämä ristiriita jotenkin ratkaistaan, niin helposti sitten menee sillä puolella, että tieteessä on jotain vikaa. Tässä ilmeisesti uskonnollisuus näyttelee jotain roolia. Onko se kuinka merkittävä asia? No, mä en ihan suoraan tiedä sitä tutkimuksia, mutta taas jälleen kerran, jos Amerikasta peilaa, niin kyllähän se siellä aika vahvasti sinne uskonnolliseen oikeustoon leimautuu. Mutta rokotteessa on myös sekin, että siinä kauniisti tulee esiin meidän tapa niin kuin rinnastaa asioita helposti. Nähdään vähän niin kuin mustavalkoisesti, laittaa lokeroihin. Eli periaatteessa jos yksi rokote, siinä on ollut jotain haittoja, niin me leimataan kaikki rokotteet. Me samaan aikaan tiedetään, että täysin kiistattomasti 99% esimerkiksi vaikka tietyn tyyppistä sairauksista on hävinnyt rokotteiden ansiosta, mutta sitten kun uusi rokote tekee jotain sivuoireita, niin mä ajatellaan, että kaikki rokotteet on automaattisesti pahoja. Niin ilmeisesti nyt tämä sika-influenssa ja se pandemiksi rokote, niin se teki varmaan paitsi, että aiheutti surullisia kokemuksia ihmisille, myös hallaa tälle ajattelulle. Kyllä, ja tämä on itse asiassa tieteellisesti ajattelun yliossa, että sä pystyt suhteuttamaan sitä tietoa, eli että missä tilanteessa, millaisissa tilanteissa, minkälaisilla piirteillä joku on hyvä tai vähemmän hyvä. Ja yleensä me ajatellaan taas arkipäiväisesti enemmän sillä lailla mustavalkoisesti, joko se on tai ei ole, ja sillä siisti. Tässä rokotustapauksessa on tosiaan se, että kukaan ei näe siinä hetkessä arkipäiväistä hyvää, mitä siitä seuraa. Ainoa, minkä voi nähdä, on se, että tulee joku ikävä reaktio. Ajattelisi, että kaikkein pahimmassa tapauksessa tulee joku todella ikävä reaktio. Kyllä. Mietin, mutta tämmöistäkin asiaa tässä tieteen kiistämisessä, että tunnistatteko ilmiön, että on ikään kuin tietoista halua ajatella valtavirran vastaisesti? Jälleen kerran tässä yhdysvaltalaisessa kontekstissa, niin siellä nämä erilaiset tiedevastaisuuden muodot jollakin tavalla niin kuin on muodostunut sellaisen ryppääksi, joka sitten on liittynyt tietynlaiseen niin kuin maailmankuvalliseen ja poliittiseen leiriin. Siellähän on kyllä huomattu, että hyvin vahvasti tietynlainen tiedevastaisuus liittyy myös tietynlaiseen näkemykseen siitä ei niin kuin yksilön autonomia, yksilön niin kuin vapaudesta ja autonomiasta ja yleisesti suhteessa auktoriteettiin. Että nimenomaan sen tieteellisen auktoriteetin kyseenalaistaminen niin kuin niin kokonaisuudessaan. Toki voisi miettiä sillä, että taisin puhelimessa sanoa tiedehipsteri. Niin, joo, hyvä sana. Taipumus kyseenalaista kaikki, jos on tiedemies, niin se ero ehkä siinä on se, että tiedemies sitten, tai sanotaan tiedettä tekevä, niin vaikka se kaiken kyseenalaistaa, niin se samaan aikaan koittaa rakentaa jonkinlaisen kokonaisuuden ja sitten tarvittaisiin muuttaa sitä. Mutta jos mietitään tämmöisiä esimerkiksi salaliittoteorioita, jotka kyseenalaistaa kaiken, niin se itse asiassa ei mene ihan näin, koska ne yleensä kyseenalaistaa sitä, minkä he itse pitää totuutena. Eli he on kaikkea muuta vastaan, paitsi sitä omaa pientä, ja etsii vaan sitä omaa näkemystä tukevaa. Kyllä vain. Tämä menee taas siihen, että me vahvistetaan sitä, mitä me jo tiedetään valmiiksi. Niin jotenkin nyt, kun ollaan tässä kaiken tiedon äärellä, niin onko aika jotenkin otollista tällaiselle uskomuksille ja salaliittoteorioille? No varmaan tiedon välitys siihen vaikuttaa. Ja tiedon saatavuus. Että jälleen kerran, tämä on itsessään tällaisia hyvin anekdotaalisia esimerkkejä, joilla ei ole juuri mitään todistusvoimaa, mutta just miten tämä Amerikassa tämä yksi kuuluisimpia näistä niin kuin rokoteskeptikoista, tämä niin kuin näyttelijä Jim McCarthy, hän sanoi, että hän jotakuinkin näin, että hän ei tarvitse mitään yliopistotutkintoa, koska hänellä on Googlen yliopistotutkinto, niin kyllähän tämä ikään kuin kaiken mahdollisen näennäisinformaation helppo saatavuus, toisaalta se, että sä voit itse seuloa, mitä sä otat vastaan ja mitä ei, ilman että kukaan tulee sanomaan ja kritisoimaan sulle siitä, niin kyllä tässä olisi varmaan kiva nähdä tutkimusta, ja mä en tiedä, onko tässä. Itse siitä on ainakin yhden tutkimuksen lukenut, missä tilanne oli siis se, että pistettiin ihmisiä etsimään tietoa, ja he etsivät muutaman artikkelin, ja jos he sattuivat olemaan samaa mieltä kuin he ajattelivat, he koki, että nyt he tietää varmasti tämän asian. Kun taas sitten monesti, jos olet nöyrä tieteentekijä, niin sä ymmärrät, mitä enemmän sä tiedät, sitä vähemmän sä itse asiassa tiedät. Kun taas sitten arkipäiväisesti pienikin tieto saattaa johtaa hyvinkin suureen varmuuteen siitä, jos et sä tunne sitä koko kenttää. No mikä sitten on median rooli ja vastuu tässä asiassa, että kuinka paljon me toimittajat esimerkiksi voitaisiin sitten oikoa tällaisia käsityksiä? Voiko sitä sälyttää meille? No siis sanotaan, että se suuri ongelma on siinä, että jos mietitään ihan tasa-arvoisen tiedonvälityksen näkökulmasta, joka sitten taas meidän mielessä automaattisesti heijastuu niin, että siinä on kaksi tasa-arvoista mielipidettä, kun monesti taas siellä toisen mielipiteen takana on huomattavasti enemmän niin kuin evidenssiä ja todistusaineistoa siitä, että näin on. Mm. Että se saattaa vinouttaa sitä niin kuin ihmisten käsitystä, että kumpi nyt on enemmän, tai kummalla on paremmin perusteltu se oma mielipide.
Niin, eli vahvistaa sitä, mikä ei välttämättä aina ole välittynyt kauhean hyvin, että tieteellisen keskustelun sisälle totta kai kuuluu se, että on eriäviä näkökantoja. Tähän on oleellista sille, että kaikki mahdollisuudet tulee perusteellisesti tutkittua. Mutta siis me ajatellaan, että minkälainen tieto meidän tulee ottaa ikään kuin sitten käytännön toiminnan ohjenuoraksi, niin totta kai silloin se tieteellisen yhteisön konsensus on se ehdoton tiedollinen auktoriteetti. Jos tässä vaiheessa, kun ruvetaan pohtimaan, että mitä tiedosta seuraa, otetaan sitten ne kaksi vastakkaista kantaa sinne, niin tästä syntyisi väärä kuva sitten, että, niin kuin, että olisi joku sellainen, esimerkiksi just ilmastonmuutoksen tai evoluution suhteessa, että olisi joku aito tieteellinen kiista tässä kyseessä, vaikka mitään sellaista ei tietenkään oikeastaan niin, ole. Niin, meidän aika uhkaa loppua, mutta ihan nopeasti. Minkä takia esimerkiksi Yhdysvalloissa tästä asiasta on tullut myös politiikan lyömäase? Eli esimerkiksi juuri niin kuin tässä mainittiin, että republikaanit suurella enemmistöllä kiistävät ilmastonmuutoksen olemassaolon. Tämä on hyvä kysymys. Tämä on varmaan joku politiikan tutkijan saadaan enemmän kuin muun. On aika hyvä kysymys, kuinka olen itse asiassa monta kertaa miettinyt, että kuinka moni näistä niin kuin kärkipolitiikoista on oikeasti mukana siinä ja kuinka moni on vain kyynisesti mukana ikään kuin käyttämässä hyväkseen näitä tiettyjä niin kuin yksilöpsykologian ja arkeajattelun vinoumia, jotka sitten tietyllä tavalla pelaa hänen pussinsa ja tuo äänestäjiä. Nyt tätä valitettavasti ehkä näkyy Suomessakin pikkuhiljaa, mikä on minusta ehkä pikkasen huolestuttava. Hyvä. Kiitoksia. Meillä on aika täynnä.